Harvassa yrityksessä on pystytty luomaan pysyvä kilpailuetu. Merkitys on avain, firman ykkösasia. Toimitusjohtajan tärkein tehtävä on luoda yritykselle, omille ihmisille ja asiakkaille merkitys. Mitä ihmettä? Eikö riitä, että ihmisillä on tavoitteet ja resurssit? Ei riitä. Vain innostava merkitys saa ihmiset kulkemaan ylimääräisen kilometrin omasta tahdostaan. Merkitys puetaan tavallisesti mission muotoon, mutta usein se jää lakooniseksi lauseeksi. Miksi innostumme päivästä toiseen? Koska teemme merkityksellistä työtä suuremman hyvän eteen. Siltä sen pitäisi tuntua. Merkityksestä pitää myös luoda osioista koostuva yhdistelmä, jossa komponentit vahvistavat toisiaan ja kokonaisuus on vahvempi kuin osiensa summa. Ylivoimainen liiketoimintakonsepti. Kun se perustuu ihmisten sisäistämään innostavaan merkitykseen, sitä ei voi kopioida. Minäpä väitän, että ilman syvällisesti sisäistettyä merkitystä ei strategia onnistu. Oletko samaa mieltä?